No niin, täällä haastattelupisteellä ottelun jälkeen Espoo Unitedin päävalmentaja Niko Marttila, onnittelut voitosta, hyvä matsi, pura hieman. Joo, kiitos. Hyvä tauolta paluu meiltä ja saatiin isot pisteet kovalla taistelulla. Tultiin peliin ekassa eräs tosi hyvin ja oltiin valmiina ja toinen erä kestettiin, saatiin paljon jäähyjä, oltiin siinä vähän alakynnessä ja kaveri pääsi niiden jäähyjen takia vähän niskan päälle, mutta sitten joukkue osoitti kovaa luonnetta, että tultiin 2-1 tappiotilanteesta 3-2 Turussa voittoon. Iso kiitos joukkueelle kovasta työstä. Niin tosissaan sanoitkin tuossa, että joulu on nyt lusittu tässä, niin millainen henki tällä hetkellä Espoo Unitedin pukukopissa on? Hyvä henki, meillä on ollut koko ajan ihan hyvä henki, että ei siinä mitään. Totta kai voitot lisää itseluottamusta ja fiilis nousee voittojen myötä. Niin, no teillä on huomenna niin sanottu paikalliskamppailu Kiekko-Vantaata vastaan. Mitä täältä viedään mukana huomiseen kotiotteluun? No totta kai se on hieno nousu ja siitä lähdetään huomenna jatkamaan. Ja toivottavasti meille tulee väkeä huomen halliin, että on hyvä peli Vantaata vastaan tiedossa. No niin, kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon. Ja mies haastattelupisteellä on vaihtunut nyt täällä Espoo Unitedin Juuso Forsström. Kerro hieman ottelusta pelaajan näkökulmasta. No tiukkaa vääntöä oli, että toka erä oltiin tosi paljon jäähyllä, että se oli meiltä. Sen takia jouduttiin alakynteen, mutta hieno nousu joukkueelta tuossa vikassa erässä, että aika tehokkaasti käytettiin paikat siinä. Ja tiukka vääntö päättyi meidän jäädyksi. Tällä kaudella aika monta matsia Tutoa vastaan. Kuvaile hieman, millainen vastustaja Tuto on. No kyllä se on sarja eliittijoukkue, että paljon hyviä pelimiehiä, taitava jengi, niin on ollut meille hankala. Tiukkoja pelejä on ollut kaikki, mutta onneksi tämä viimeinen runkosarjapeli ainakin päätti meidän voittoon. Niin sinä itse painat tällä hetkellä noin piste per pelitahti ja miltä se oma kiekko tällä hetkellä tuntuu? No ihan hyvältä on tuntunut, että tuossa on aika kiva pelata Hirso ja Jessen vieressä siinä, että saa tämmöisen mestisjyränkin iloiselle ilmeelle, että välillä on ollut vähän vaikeata, mutta nyt on mennyt kyllä ihan hyvin. Niin, uusi vuosi ja uudet kujet sanotaan, niin mitä odotat Espoo Unitedin loppukaudelta nyt kun vuosi tuossa vaihtuu muutaman päivän päästä? No me ollaan oltu nyt hyvässä tahdissa tuon maajoukkueessa, eikä maajoukkuetauon jälkeen. Tämä tuli tärkeäseen paikkaan tämä voitto ja kyllä meidän suuntaa ylöspäin, että kyllä tuolta niin kuin mikä meillä on materiaalia ja näin, niin ei voi olla tuolla 90 sijoilla, että kyllä sinne tavoitellaan tietysti playoffeihin ja sitten sen jälkeen aina mestaruus aina tavoitteena, kun sinne päästään. Että. Juurikin näin. Hyvät uudet vuodet ja kiitos haastattelusta. Jes, kiitos. Ja nyt haastattelupisteellä Tuto Matias Haaranen 3-2 tauluun. Kerro hieman omia näkemyksiä, käänteen tekeviä pointteja illan ottelusta. No kyllä me taas sitä, niin kuin monessa muussakin pelissä, mikä on hävitty, niin vietiin kyllä omasta mielestä taas peli oikeastaan koko tuo aika, mutta sitten tuli muutama virhe ja kaveri käytti ne siinä hyväkseen. Niin, huomenna sitten tiukka peli Kokkolassa Hermestä vastaan, pitkä matka sinne. Mitä tästä illasta otetaan mukaan vai otetaanko mitään? No otetaan nyt tämä hyvä peli mikä nytkin oli, mutta nyt vaan pitää saada tulos huomiselle kohille, että se jäi tänään taas vähän laihaksi. Niin sä olet koko kauden pelannut ihan hyvä ja perus varmaan kiekkoa. Mitä Matias Haaraiselta on lupa odottaa vielä tässä, kun kausi etenee? No toivottavasti lisää tulosta, että sitä on yleensä tottunut tekemään. Toivotaan, että vielä pisteiden muodossa näkyy enemmän tuo. Selvä. Tsemppiä huomiseen ja hyvät uudet vuodet. Joo, kiitos. Kiitos. No niin, ja jatketaan vielä Miika Elomo. Ottelu päättynyt Espoo Unitedin 3-2 voittoon. Kerro hieman ottelusta. No rehellisyyden nimissä niin kun täysin meillä hallussa. Tuhlattiin useita, toistakymmentä paikkaa hukattiin kahden erän jälkeen niin kun paketissa ja karikoiden, niin kaksi tai kolme karkeita virhettä joka kerta kolahti. Peli pitää niitä silloin, kun on paikka. Ja tietty tämä näyttää sen, että jääkiekkopelin pystyy voittamaan vaikka ottavana osapuolena, jos tekee tuolla prosentilla. Vähän hiljaiseksi vetää. Mutta kuitenkin niin ne posia, niin neloskenttä erinomainen tänään. Mäkelä Hyvärinen, Vuorio ja ykkösketju niin hyvä vaikka Lusenius pois. Sitten pari muuta niin täytyy nostaa taso huomiseksi. Huomen matka jatkuu.
Niin, miten tuo joululoma sun mielestä näkyy joukkueessa vai näkyykö millään lailla? No kyllä se hyvältä, niin kuin, hyvät harjoitukset alla ja peli niin kuin, no se oli oikeastaan niin kuin Espoon selviytymistä ja henkilökohtaisella tasolla virheet ja omissa kolasi. Tämä on raaka laji ja noista pitää oppia ja varsinkin se, että tunnistaa sen, että koska se peli pitää niin kuin laittaa pois. Ja se oli meillä kahdessa ekassa erässä se paikka. No otetaan tähän loppuun vielä menneen joulun kunniaksi sellainen kysymys, että mikä on jääkiekkojoukkueen päävalmentajan toive joululahja? Toive? No mä toivon, että tuo joukkue niin kuin pysyy terveenä ja sitten saadaan noi Lahtisen Timi ja Honkasen Manu niin tuolta myös takaisin, että ei mulla muuta toivetta, että kunhan joukkue pysyy terveenä, niin asiat on ihan mallilla. Selvä. Hyvät uudet vuodet ja tsemppiä huomiseen. Samoin. Kiitos kaikille. Kiitos.